Moi! Mä oon Oosa ja mä asun Loimaalla. Ja mä haluaisin aloittaa vlogaamisen tai vloggaamisen, mä en tiedä missä sanotaan. Niin, koska mä oon pitkään aikaa jo halunnut, mutta mä en oo uskaltanut. Mutta sitten torstaina mä laitoin ask.fm että haluaisin aloittaa vloggaamisen. Ja sitten mulle tuli aika monia ihmisiä sanomaan, että joo, kyllä mun pitäisi. Ja niin, ja sit mä tässä oon, puhun kameralle, jolaan itteni ja sitä rataa. Niin, mutta tosiaan mä harrastan ratsastusta. Ja mä oon harrastanut sitä 9 vuotta. Suunnilleen, niin en mä ihan tarkalleen tiedä. On siinä ollut joku välivaihe, mutta ehkä 8 vuotta sillä. Niin. Ja sitten mun lempivlogaajat on Papananaama, Mentaalisavuke ja Harmaakorva. Juu. Ja mulle voi paljon, tai siis mä haluan oikein paljon, että te kommentoisitte ja sanoisitte, että antaisitte jotain kritiikkiä tai sanoisitte, jos joku juttu oli hyvä tai joku semmoista. Ihan sama mitä kommentoit, mutta kuitenkin sellainen asiallista, kiitos. Ja mä aion varmaan tehdä paljon videoita, uskoisin, koska mulla on aina paljon sanottavaa. Ja mä teen niitä videoita aina kun mulla on sanottavaa, eli varmaan usein, joskus mäkin. Niin, mutta ja te voitte antaa mulle paljon niin te voitte antaa mulle jotain niinku, mikä se on se sana? Aiheita. Niin, aiheita, mistä mä voisin puhua. Tai niinku sillai voitte laittaa haasteita, koska mä teen niitä haasteita varmaan mielellään, koska niin. Ja sillai, no mä voisin varmaan kertoa millainen mä oon ihminen, tai siis millainen mä oon. Mä oon sosiaalinen. Mä en oo mitenkään ujo, kai. Onks mä ujo? Et. No. Niin, ja mä tykkään, niin kuin varmaan sanoinkin, että mä tykkään puhua paljon. Mitäs mä voisin sanoa? Mä oon tosi suorasanainen, mä en kestä sitä, että ihmiset ei sano suoraan asioita, vaan niinku, vaikka niinku, jos ei jostain muusta pidetä, niin sit sanotaan niinku selän takana se, että joo, mä en nyt tykkää Oosasta, koska se on nyt tommonen nolo ja tekee tommosia noloja videoita YouTubeen. No nyt tuli vaan esimerkki niin. Että mä aina sanon kaikki asiat suoraan. Ja mä oon tosi, no en mä tiedä onks mä kiltti. Oon mä mun mielestä, mä en ikinä niinku hauku ketään. Ja mä en nolaa ketään, koska mä nolaan itekin, jos joku nolaantuu, niin sit se on noloa. Niinku kaikilla. Niin. Eikä mun varmaan muuta tarvitse kertoa itsestäni. Mä toivon, että te tilaisitte tai peukuttaisitte tai epäpeukuttaisitte, mä en tiedä. Niin, että mitäs tykkäsitte ja kommentoitte ja kaikkea semmoista, mitä sanoinkin jo. Niin, eli mulla on muuten se asia, että mä voin tehdä heppavideoita, semmosia ratsatusvideoita, jos joku vaan haluaa ja pyytää. Mä teen niitä ihan mieluusti, niin. Mutta mä en tee niitä, jos joku ei halua varmaankaan. Jolle musta ihan kauhean tee mieli. Niin. Koska täällä aika moni ei varmaan kestä hevosia tai semmosia, että on nyt tullut kauhean tämmötä hevosvihaa. Mut jos joku haluaa, niin mä teen. Ja siis tosiaan mä teen näitä vlogeja varmaan aika paljon. Ja koska mulla on paljon sanottavaa ja et en mä todellakaan aio sillä, että mä teen joka ikinen videon heppavideo, koska ei se ketään kiinnosta. Mutta niin. Moikka! Moi! Mä oon Oosa ja mä en jaksa olla kunnolla. Okei. Joo, Anni Museelta. Eikö sä puhua 3-1? Moi! Niin.
Eikä mun ei pitänyt sanoa. Mä sanon se uudelleen. Että lempiblog. Ei, nyt oli ihan tyhmä, kun mä tein näin. Paitsi oli mulla joku tauko jossain välissä, ehkä joku 8 vuotta.